Hei, mun nimi on Riikka Nieminen ja mä käyn tässä läpi Invalidiliiton vaalitavoitteita. Ja tässä on tää mulle kaikkein tärkein. Että vammaiset, mun mielestä myöskin kaikki muut asiakkaat ja ketä asiaa niin kuin päätöksenteko koskee, niin tulee ottaa mukaan siihen päätöksen tekemiseen. Itse mä toimin kokemusasiantuntijana ja oon onnekseni saanut olla todella monenlaisissa työryhmissä sosiaali- ja terveysministeriössä ja tuolla Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Niin kuin olla mukana ja todella jos ei ole sitä vammaista siellä neuvottelupöydän ääressä, niin kyllä se arki ja niin kuin ne asiat, mitkä meitä tavallaan todellisesti koskettaa, niin ne jää vähän siitä niin kuin ulkopuolelle. Niin hyvä ja tärkeä asia. Kerta sitten toivon mukaan saadaan palveluista sellaisia, että niitä on helpompi käyttää tai että ne paremmin sopii niille ihmisille, ketä varten se on tehty. Sen lisäksi mä oon ollut esimerkiksi mukana suunnittelemassa digitaalisia palveluita tuonne niin kuin masennuksen omahoitopolkua, että pystyisi käymään tämmöistä etä- ja nettiterapiaa ja ole yhteydessä hoitajansa paremmin niin kuin myös tuolla mielenterveyspuolella. Ja se on myös semmoinen kätevä ja saavutettava asia, mikä koskettaa sitten myös sellaisia ihmisiä, jotka kuuluu esimerkiksi vammaispalveluiden piiriin myös niin kuin psykiatrisista syistä. Mutta ihanaa, että tämäkin on otettu tähän tärkeimmiksi asioiksi.